pysyy vaakatasossa. Katsokaapa tuolta, kuinka kauniisti kelit nousevat 60 senttiä korkean esteen päälle. Kuljettaja pysyy tuolla, pää pysyy paikallaan. Ohjaamo ei heilu, eli tämmöisi siellä on huippu, modern, mukava ympäristökoneen kuljettava ajaa pelikkeilmat tuossa kauniisti. Kone voidaan pysäyttää työpisteeseen aina optimaalisen paikkaan, riippumatta siitä on se koneen alta. Kanto tai näkään mitä tahansa. Bossi, aktiivinen ja järjestelmä huolehtii ohjaamon vakaudesta. Tuo järjestelmä on Porsche patentoima ja esiteltiin 2 vuotta sitten Kuhmolassa. Nyt kuljettaja on tykkinyt aktiivinen järjestelmä huolehtia, että sitä kuljettaa heti ohjaamon valmistelua. Huomatte, kuinka kuljettaja pää ja seurattaa niitä työvaloja tuossa ohjaa katolla. Työvalot valmistelevat ja liikkuvat vasemmalta oikealle, kun kokkurata ajetaan. Mutta kun siellä kuljettaja kääntää penkin, painaa nappia taas noin ja lähtee tulemaan aktiivi vaimennus päälle kytkettynä, niin huomaatte, että työvalot ohjelma katolla eivät meilutkaan sivuisilla se enää vaan tyylikkäästi, kauniisti, tehnäistä tulee tehokas, tuottava Porsche. Työvuoron ajan, vaan koko työuran ajan on tärkeää, että siellä on moderni.